kustannusten lisääntymiseen esimerkiksi jonkin energiasäästöohjelman muodossa. Tälläkin alkaa siinä tapauksessa olla pikkuhiljaa kiire. Kaupunki on kai suhteellisen suuri energian kuluttaja kuitenkin, ja tiedämme, että meidän kaikkien on kannettava kortemme kekoon, jotta saataisimme kulutusta alas ja ottaa sitten myös toivottavasti kuntalaisia, ettei tule liian isoja kulutuspiikkejä. Raportin mukaan niin monet ovat jo nostaneet esille, että tällaista olisi jo näköpiirissä tai ollut kuuden ensimmäisen kuukauden aikana. Ja tässä voi tietysti pelata, että tämä vaan korostuu sitten loppuvuonna. Ja vi har en direkt fråga till statsdirektörens platsvarande vikarie ikväll, att om man har funderat i Borgå stad på något program när det gäller energiinbesparingar. Det är flera som har tagit upp den här problematiken här i rapporten, men har man i stan funderat på något program eller någonting att eventuellt spara lite energi, vilket sen kan gagna också en var Borgåbo i och med att konsumtionen minskar och hoppeligen priser då inte stiga så mycket. Eli näin, kiitoksia. Tack. Kiitos, tack. Valtuutettu Kittilä, fullmäktigeledamot Kittilä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut asiasta kiinnostuneet. Talouden ja toiminnan seurantaraportti esittää perinpohjaisesti ja täsmällisesti kaupungin taloudellisen tilanteen ja operatiiviset tapahtumat eri toiminnoissa. Raportissa tuodaan myös esille muutosten suunnittelun, niihin liittyvän tuen tarpeen ja tietysti niiden toteuttamisen työllistävä vaikutus. Paljon asioita on tapahtunut ja voidaan sanoa, että yksikään näistä asioista ei ole keksitty Porvoossa, vaan jossakin muualla. Talouden ja toiminnan seurantaraportti listaa myös joukon tekijöitä, jotka ovat vaikuttaneet kaupungin talouden toteutumaan. Näitä ovat esimerkiksi hyvinvointialue uudistus, inflaatio ja kunta-alan palkkaratkaisu. Korkojen nousun vaikutusta vasta odotetaan. Raportissa todetaan, kuinka toimintamenot ja tuotot sekä verokertymä ovat kehittyneet. Mitkä näistä asioista Porvoon kaupungissa on mahdollista vaikuttaa? Toimintakatteen kehitykseen vaikuttaminen taitaa olla näin urheilutermeen sanottuna se asia, joka on eniten omissa käsissä. Ja muiden asioiden kehitystä joudutaan enemmän tai vähemmän niin kuin seuraamaan katseella, että noin se nyt vaan menee. Toimintakulusta merkittävimmät on palvelujen ostot ja henkilökulut, jotka muodostaa niistä noin 80%. Jos kaupungin toimintakuluja verrattaisiin muiden kuntien toimintakuluihin, tilanne ei ehkä näyttäisi niin pahalta. Tämän lähestymistavan ongelma on kuitenkin se, että nämä vertailut saattaa antaa sen mielikuvan, että meillähän on asiat ihan hyvin. Ja tällöin mahdollisuudet toiminnan kehittämiseen, tilanteen parantamiseen saattaa jäädä käyttämättä. Raskaat käyttökulut on koko julkisen sektorin haaste. No niin, sain jäädyttyä täällä. Joo, eli vertaaminen sinänsä, verrataanpa nyt ihan mihin tahansa, niin ei paranna niitä tuloksia, vaan sen toiminnan kehittäminen parantaa. Kannattaa muistaa, että
tärkeintä ei ole verrata johonkin toiseen, vaan verrata siihen, että miten me ollaan pystytty oman toimintamme tuloksia tämä on tärkeä lisäinformaatio varmasti. Valtuutettu Hanska, täytyy pitää puheenvuoroa sitten. Sirpa on äänittänyt valmiiksi. Aivan, eli siis olin sanomassa, että ihan voidaan verrata mihin tahansa, mutta oikeastaan ainoastaan se, jos me verrataan siihen, että olemmeko itse pystyneet tekemään jonkun asian paremmin, niin se tuo niin kuin sitä hyötyä. Muuten se vertailu on tämmöistä enemmän akateemista mielenkiintoa. Ja on turha odottaa, että näitä käyttökustannusten haastetta tulee Porvooseenkaan kukaan muu ratkaisemaan mistään muualta. Että kyllä se täytyy meidän tehdä aivan itse. Se, että kuinka henkilöstökulut jakautuu tuotettaville palveluille, kertoo, että miten paljon sitä tekemistä ja palkkakustannuksia kunkin palvelun tuottaminen edellyttää. Toisaalta sitten se, että mitkä asiat täyttää työajan, kertoo puolestaan siitä, että miten tämä toiminta on onnistuttu organisoimaan. Monissa Porvoon kaupungin toiminnoissa olisi hyödyllistä tarkastella toisaalta sekä resurssien riittävyyttä sekä sitä, mihin työaika kuluu. Meillä on Porvoossa tämmöinen osastoista muodostunut organisaatio, joka on tietysti perinteitä noudattava, mutta sen ongelma on se, että siellä saattaa sitten olla eri osastoissa samankaltaisia töitä. Ja itse asiassa me tiedetäänkin, että näin on, vaan nyt esimerkkinä siitä, että välttämättä ei nyt pystytä siihen parhaaseen tehokkuuteen tällä hetkellä. Sellainen asia, mikä ei missään organisaatiossa koskaan jää tyhjiöön ja täyttämättä, on johtaminen. Jos ei organisaatio ylimmällä johdolla ole aikaa, tarpeeksi aikaa operatiivisen toiminnan johtamiseen. Siinä käy silloin niin, että joku siellä organisaatiossa käyttää sitä valtaa, jota johto ei ole pystynyt käyttämään. Ja usein se tarkoittaa myös sitä, että ne olosuhteet halutaan sitten pitää niin kuin miellyttävinä ja toiminta muuttumattomana. Kokoomus-KD-valtuustoryhmä on huolestunut siitä, kuinka kaupungin johdossa löytyy aikaa ja resursseja Porvoon kaupungin operatiivisen toiminnan kehittämiseen pitkällä aikavälillä. Vaikuttaa siltä, että aikaa ja resursseja ei ole tarpeeksi, vaan siinä käy nimenomaan niin, että tehtäviä tulee jostakin ja niitä toteutetaan siinä järjestyksessä, kun niitä tulee. Tämä niin sanotusti oma pesä tulee siivottua huonosti. Strategian tavoitteesta löytyy kohta. Mallinnetaan kaupungin käyttötalous 2023 alkaen. Tämä on mielenkiintoinen mahdollisuus käydä käsiksi tämän käyttötalouden rakenteeseen ja sen muodostumismekanismeihin ja myös luoda pohjaa sitten sen toiminnan kehittämiselle. Emmehän me tietenkään tee pelkkää selvitystä sen itsensä vuoksi. Näihin kehittämisen välineisiin kuuluvat myös käsittääkseni kuluvan syksyn aikana hyväksyttäväksi tulevat strategian mittarit. Siis käytän tätä kaikkein tehokkainta viestinnän keinoa, eli jankkaan sitkeästi. Palaan tähän yhä uudelleen niin kauan, että se on kunnossa. Meidän täytyy pitää mielessä, että se mittaaminen on kehittämisen väline.
Ja jotta sillä kehittämisellä olisi edellytykset onnistua, niin se mitä mitataan, niin sen pitäisi kohdistua sellaisiin asioihin, jotka on kriittisiä niiden tavoitteiden toteutumisen kannalta. Käytännön esimerkkejä voisi olla vaikka, että tiedämmekö me, kuinka paljon tonttimaata tulisi hankkia, jotta Porvoon strategian mukainen asukas- ja yritysmäärän kasvu saadaan aikaiseksi. Tai tiedämmekö, miksi läpimenoaika maan hankinnasta tontin luovutukseen on lähes 8 vuotta. Ja paino on tässä sanalla tiedämmekö. Se on nimittäin usein kuulee kyllä sitten esitettävää erilaisia sivistyneitä näkemyksiä, joita niin kuin asiaa tuntematon voisi kutsua myös arvauksiksi. Niiden perusteella ei pysty niin kuin pysyvästi ja pitävästi kehittämään mitään. Sen täytyy perustua tietoon. Ja näiden mittareiden valinnassa se kriittisten asioiden mittaaminen, se ei ole se helpoin vaihtoehto, mutta se on se ainoa vaihtoehto, jonka avulla voi menestyä. Ainoastaan sanakirjassa menestys tulee ennen työtä. Kiitos, Takki. Ja valtuutettu Ryynänen, fullmäktigeledamot Ryynänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Talouden ja toiminnan seurantaraportti, eli niin sanottu osavuosikatsaus, on meille valtuutetuille tärkeä keino seurata talousarvion laadinnan yhteydessä asetettujen tavoitteiden toteutumista, määrärahojen riittävyyttä ja tulojen toteutumista. Täytyy sanoa, että osavuosikatsaus näyttää varsin hyvältä. Selkein johtopäätös on, että vaikka tulevien vuosien kohdalla on eittämättä epävarmuutta, on Porvon taloustilanne hyvä. Edelleen on nähtävissä, että kaupungin toimintamenot kasvavat. Kasvu alkuvuodelta on kuitenkin selvästi alle inflaation, mikä on hyvä asia. SDP:n valtuustoryhmä painottaa kuitenkin sitä, että toimintamenojen kasvua pitää seurata tarkasti ja tuoda päättäjille tietoa siitä, mistä kustannusten kasvu johtuu. Yleisen kustannusten kasvun lisäksi. Jälleen kerran näyttää siltä, että yhteisöverotuotot ylittävät talousarvion kirjatut odotukset. Vaikka yhteisöverojen tuloutuksen tulevatkin parin vuoden viiveellä, näyttää siltä, että pelkoa suureen yhteisöverojen romahdukseen ei ole. Päinvastoin, jos katsotaan hieman eteenpäin, voidaan yhteisöverotuoton tulevaisuus nähdä valoisana. Tämä pohjaa muun muassa siihen, että Nesteen tuloskunta vaikuttaa varsin vahvalta. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Tänäkin vuonna näyttää siltä, että talousarvioylityksiä tulee eri toimialoilla. Tässä kokouksessa hyväksyimme 400 000 euron lisämäärärahan kuntatekniikalle linja-autovuorojen hankintaan. Tärkeä panostus kohti toimivampaa joukkoliikennettä. Tosiasia on kuitenkin se, että tämä ei riitä, jos haluamme kaupunkiin oikeasti asukkaiden tarpeita palvelevan joukkoliikenteen, joka on aito vaihtoehto vaikkapa yksityisautoilulle. Ensi vuoden talousarviota laadittaessa on huomioita kaupungin sisäisen joukkoliikenteen määrärahatarpeen riittävällä tasolla. Tarvitsemme sisäisen joukkoliikenteeseen kokonaisuudistuksen, emme vanhan mallin jatkamista ja pientä päivittelyä. Tässä yhteydessä on myös torpattava erään puolueen esittämät kesäpuheet itärataan tehtyjen varausten käyttämisestä bussiliikenteen parantamiseen. Itärata ja bussiliikenne eivät ole vastakkain laitettavia asioita. Me tarvitsemme molempia. Jos ikinä haluamme Porvooseen junayhteyden, on nyt panostettava itäradan suunnitteluun. Ei pidä antaa minkäänlaista signaalia siitä, että me itse empisimme radan tarvetta.
Bussiliikenteen kehittämiseen on löydettävä tarvittavat resurssit muualta kuin itärataan tehdyistä varauksista. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuusto. Osavuosikatsauksen mukaan liikelaitoksen ja konserniyhtiöiden tilanne näyttää vakaalta. Silti on selvää, että Venäjän hyökkäyssodasta aiheutunut energiakriisi ravistelee myös kaupungin energiayhtiöt. Samalla energiakriisillä on isot vaikutukset kaikkiin meihin. Sähkön kallistuminen tuntuu lompakossa ja voi johtaa monen kotitalouden osalta isoihinkin vaikeuksiin. SDP:n valtuustoryhmä on tyytyväinen siihen, että Porvon energian hinnoittelu on ollut toistaiseksi erittäin kohtuullista. Painotamme jatkoa ajatellen sitä, että Porvon energian yhtiönä ja Porvon kaupungin sen omistajana pitää tehdä kaikki mahdolliset toimenpiteet, joilla helpotetaan asukkaiden tilannetta keskellä energiakriisiä. Nyt ei ole aika tehdä kovaa tulosta ja kartuttaa yhtiön tai omistajan kassaa. Porvo ei tällä hetkellä velkaannu, vaan maksaa vanhoja velkojaan pois. Lainoja on maksettu lyhennysohjelman mukaisesti pois eikä uutta ole otettu. Tilanteemme kuntien välisessä vertailussa on tältäkin osin hyvä. Porvolla ei ole velkaongelmaa. SDP:n valtuustoryhmä kuitenkin muistuttaa, että meillä on edessämme paljon isoja ja tärkeitä investointeja, joiden rahoittamiseen tarvitsemme varmasti myös velkarahaa. Kykymme hoitaa velkoja nyt antaa mahdollisuuden myöhemmin panostaa tulevaisuutta rakentaviin investointeihin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä valtuusto. SDP:n valtuustoryhmä haluaa vielä lopuksi muistuttaa, että turhalle uhkakuvien maalailulle ja pelotteluille ei ole tarvetta, kun kohta aloitamme todenteolla vuoden 2023 talousarvion valmistelun. Me emme halua kuulla tarpeetonta pelottelua, jonka varjolla tavoitellaan turhan kireää talouspolitiikkaa. Ollaan vastuullisia, realisteja, mutta tunnustetaan tosiasiana se, että kaupungin taloustilanne on hyvä. Kiitos. Kiitos. Tack, valtuutettu Siltakorpi. Fullmäktigeledamot mut Siltakorpi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnä olevat. Olemme kuluneella valtuustokaudella saaneet tarkasteluun määräajoin talouden ja toiminnan seurantaraportin. Hyvä homma. Vihreä valtuustoryhmän mielestä raportti antaa hyvän ja selkeän käsityksen siitä, mitä Porvoon on ollut tarkoitus tehdä ja mitä on tehty ja mitä vielä on tekemättä. Tässä raportissa on osittain presenssi, osittain imperfektiä, että siinä on joitakin kohtia, mihin varmasti vielä loppuvuodesta nähdään, mitä on saatu aikaan. Maailmaa ja Porvoota kurittaa, nyt tänään jo parin otteeseen mainittu tämä asia, jotka tiedämme, Ukrainan sota, nouseva inflaatio, koronan jälkimainingit, kenties tulevatkin mainingit. Suuri mullistus on tulossa muutaman kuukauden päästä, kun Itä-Uudenmaan hyvinvointialue aloittaa. Organisaatioitakin olemme siksi muuttaneet. Raportissa liikennevalomallia mukaillen ollaan useasti vihreällä, hieman keltaisella ja punaista päin ei juuri olla menossa. Yrityksiä talousarvioon on tulossa erityisesti sosiaali- ja terveyspuolella ja sivistyksessä. Vaikka kaikenlaiset kurimukset meitä koettelevat, voidaan talouden puolesta olla tyytyväisiä. Yhteisöveron tuotto on yllättänyt jo useampana vuotena, ja mikäli Kilpilahden toimijoiden talousluvut jatkuvat nousujohteisina, on yllätyksiä jatkossakin tulossa, mikä ei enää ole yllätys. Sähköhinnan nousu tulee vaikuttamaan moneen asiaan, muuhunkin kuin sisälämpötilaan. Lainoja on lyhennetty ja korkojen noustessa on ilahduttavaa, että 70% lainakannasta on suojattu korkojen nousua vastaan. Kuinka sitten uusien lainojen kanssa lieneekään. Tässä juuri aiemmin puhuttiin joukkoliikenteestä ja sille annetusta tuesta. Iso asia, joka on ratkaistava, eikä siitä varmasti päästä kustannuksitta. Tästä aiheesta vihreä ryhmä kantaa huolta, kuten Tuuli tuossa aiemmin jo sanoi, ja toivoo, että asiasta käydään laajaa julkista keskustelua, ja ilmeisesti se on tänään jo alkanut.
täälläkin. Moniko meistä tuli tänne julkisilla? Jos ei tullut, johtuiko se aikataulusta vai siitä, ettei yhteyttä ole? Ilmastotyön edelläkävijänä on meillä keltaisella kohta, jossa pitäisi huomioida ilmasto- ja kiertotalousnäkökulma. Hankinnoissa on nähdäksemme vielä enemmän, voi nähdäksemme vielä enemmän panostaa ilmastotavoitteeseen. Se ei katoa minnekään. Kiitos. Kiitos, tack. Ja seuraavana meillä on valtuutettu Lankia, fullmäktige ledamot Lankia. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kiitos tästä talouden ja toiminnan osavuosiraportista. Se on selkeää luettavaa ja siitä saa hyvän käsityksen niistä ajankohtaisista asioista, joita toimialoilla kerrotaan tällä hetkellä olevan menossa. Talouden seurantaraportti on laadittu kesäkuun lopun tilanteen perusteella. Yksi strategisista paras arkenakin osian tavoitteista vuodelle 2022 on, että 100% ikäluokasta saa perusopetuksen jälkeen jatko-opiskelupaikan. Onko tämä tavoite enää ajankohtainen, kun laki on muuttunut ja nyt on jo menossa toinen ikäluokka, jonka oppivelvollisuus jatkuu perusopetuksen jälkeenkin? Onko siis tarpeellista asettaa tavoitteeksi lakisääteisiä vaatimuksia? Sivistystyömen osalta toimiala-aines ennustaa noin 1,8 miljoonan euron lisämäärärahan tarvetta tämän vuoden talousarvioon. Budjettia ollaan siis ylittämässä. Raportissa käy ilmi myös syitä, muun muassa tolkkisten koulun parakit ja niin edelleen. Sivistystoimen osalta raportissa kerrotaan varsin seikkaperäisesti tilannekuvasta eri näkökulmista ja listaa meneillään olevia hankkeita ja muutoksia, olikohan yhteensä noin 14 kappaletta. Se herättää kummastusta, että miksi samalla sanallakaan ei mainita Epoon koulun lakkauttamista ja suunnitelmaa yhdistää oppilaat sijoittoalue keskuskouluun. Raportissa ei mainita asiasta, eikä siten myöskään kerrota säästöjä, joita tällä koulun lopettamisella oltaisiin saavuttamassa. Säästötavoitteiden esiin nostaminen olisi keskeistä, koska tuodaan esille myös budjetin ylitys. Haluankin kysyä sivistysjohtajalta, että miksi prosessi koulun lopettamiseksi etenee suomenkielisessä jaostossa ja sivistyslautakunnassa, mutta asiasta ei mainita lainkaan valtuustolle tässä raportissa. Prosessi on alkanut jo keväällä suomenkielisessä jaostossa, ja se etenee nyt hyvin nopeasti, kun tänään tiedotettiin vanhempien kuulemisesta, joka tapahtuu jo ensi keskiviikkona. Huomioitava on myös se, että keväällä ei vielä ollut voimassa nykyistä kaupunkistrategiaa. Pedagogiset laatuasiat ovat Epoon koulussa kunnossa. Usein esitetään bruttosäästö, kuten tässäkin tapauksessa on tehty, mutta oppilaat tarvitsevat jatkossakin opetusmateriaalit, koulukyydit, lounaan, opettajaresurssit ja niin edelleen. Olemme keskustaryhmässä laskeneet, että nettosäästö olisi vain 40 000 euroa vuodessa. Jos tyhjä kiinteistö on koulun lopettamisen jälkeen 0 euron kuluilla välittömästi. Viranhaltijoiden laskelmia tietoja ei ole esitetty missään dokumentissa, kuten ei tässäkään seurantaraportissa eikä suomenkielisen jaoston pöytäkirjassa, joten faktoja viranhaltijoiden laskelmista meillä ei ole saatavilla. Vaikka jaosto esittää parhaillaan koulun lakkauttamista. Ollaanko koulua lopettamassa 40 000 euron säästön takia? Jos kiinteistö päätetään remontoida toimitilajohdon esittämällä tavalla seuraavan 8 vuoden aikana, kuluja tulee lisää noin 85 000 euroa vuodessa. Vertailun vuoksi suomenkielisen koulutoimen kokonaisbudjetti on noin 45 miljoonaa. Toiminnan seurantaraportissa ei niin ikään kerrota mitään selvityksistä, mitä Rännesin sivistyskeskuksen perustaminen edellyttäisi eteläiseen Porvooseen. Eli kuinka mahdollistuisi 3 uutta luokkatilaa ja mikä olisi sen kustannus?
Ennen pitkää luultavasti joudutaan keskustelemaan Grenneys-Kuulan luokkatilojen laajentamisesta, kun seudun uudet tontit, 1130 kappaletta, realisoituvat rakentamiseksi. Asukasmäärä tulee todennäköisesti siis kasvamaan. Ja selkeä veto- ja pitovoimatekijä lapsiperheelle on lähikoulu. On myös olemassa jo lähennysehdotuksen piirustukset, joiden toteuttaminen ei edellyttäisi lisäämään hankintaa. Rahoitusjohtajamme Henrik Rainio puolestaan kertoo kuntarahoituksen artikkelissa, kuinka siirtokelpoinen koulu on vastaus epävarmoihin ennusteisiin. Mutta tuotakaan hintalappua Grännesiin meillä ei ole jostain syystä tiedossa. Keskustan ryhmä painottaa, että muutoksia palveluverkossa tulee arvioida myös vasteen uutta kaupunkistrategiaa. Ovatko esitettävät muutokset kaupungin strategian mukaisia? Kuten tässä salissa aiemmin tänä vuonna toistimme moneen kertaan, oli uusi kaupunkistrategia yksi valtuustomme tärkeimpiä päätöksiä. Joten on tärkeää, että strategiat kulkee mukana myös toimialojen päätöksenteossa ja strategia on toimialoille jalkautettu. Suomenkielisen jaoston lakkauttamisesityksessä ei mainita sanallakaan kaupunkistrategiaa, siis ei yhdelläkään sanalla. Strategia mainitaan ainoastaan jäsen Sonja Perttulan muutosesityksessä. Hän perustelee muutostaan kaupunkistrategialla, muun muassa. Eteläisen Porvoon peruspalvelut, eli alakoulut, liittyvät kiinteästi strategiassa. Anteeksi, valtuutettu Lankia, mutta pysytään asiassa nyt, puhutaan talousraportista. Kyllä, koska olen esittynyt kysymyksen sivistysjohtajalle, että miksi tästä ei mainita, kun 14 muusta sivistystoimen hankkeesta mainitaan tässä toimintaraportissa. Siellä on pitkä lista näitä, joo, ja se meitä ihmetyttää tässä. Joo. Olen aivan lopussa. Joo, hyvä. Eteläisen Porvoon peruspalvelut, eli alakoulut, liittyvät kiinteästi strategian linjattavaan Porvoon saariston ja kyläkeskusten kehittämiseen, sujuvaan arkeen niissä ja elävään kaksikielisyyteen, kuin myös linjaukseen panostaa keskusta-alueen ulkopuolella ensisijaisesti sivistyskeskuksiin. Kiitos. Kiitos, tack. Valtuutettu Taulo, nyt ei sitten puhuta kouluverkosta, ellei ole joku suora kytkentä tähän asiaan, mitä käsitellään tällä hetkellä. Mutta valtuutettu Taulo, ole hyvä, was good. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. No siitähän tämä nyt oli oikeastaan tarkoitus puhua. Mutta muutakin tässä nyt oli itse asiassa sen verran, että tässä nyt on tänään puhuttu suurten linjojen vaikutuksia Porvoon taloustilanteeseen, muun muassa Ukrainan sodan vaikutuksista, energiahintaan ja niin edelleen. Energiahinnan nousu luultavasti kuitenkin vaikuttaa moni muukin asia, ilmastopoliittiset valinnat ei ehkä vähiten. Ja myöskin tässä oli puhe tästä joukkoliikennestä, sen verran halusin tuoda esille vielä, että Suomen kunnissa käytetään joukkoliikenteeseen noin 74 euroa per asukas. Porvossa tämä luku on 9 euroa. Jos Porvoa tukisi joukkoliikennettä kuntien keskiarvon mukaan, panostus olisi noin 3,8 miljoonaa euroa. Nykyisen vajaan 500 000 euroa sijasta. Kotkassa, Salossa ja Mikkelissä joukkoliikenteeseen panostukset ovat noin 50-60 euroa per asukas. Jos oikeasti haluamme kehittää palveluita toimivaksi ja haluttavaksi, niin niihin tulee kyllä panostaa. Ja puheenjohtaja sanoi, että ei tästä puhuta tästä kouluasiasta, mutta sen verran mainitsen tuossa, että tästä kylärakenneohjelmaan liittyvästä kaavoitustyöstä olisi nyt pikkuhiljaa vihdoin saatua tulosta, koska työtä on ilmeisesti tehty jo noin 5 vuotta, aiheuttaen osaltaan muun muassa nyt käsittelyssä olevan ongelman uusien asukkaiden ja oppilaiden puuttuessa. Onneksi kuitenkin osa yleiskaava noin 100 pientalotontin osalta on ilmeisesti valmistumassa vihdoin. Tätä ei ilmeisesti ole otettu lainkaan huomioon Epoon koulu- ja Grenneys-Kuulan oppilasmäärissä, eivätkä myöskään perussuomalaisten mielestä nähtävästi kaupunkistrategia ja suunnitelma muun muassa Epoon koulun lakkauttamisestakaan taida oikein kohdata. Kiitos. Kiitos, tack. Ja nyt tulee sitten vastaukset. Meillä on kaupunginjohtajan viransijainen ställföreträdare för statsdirektören, varsågod. Ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Vastaan tuohon RKP-ryhmäpuheenvuorossa ja siinä nostettuun energiasäästökysymykseen, mikä vilahti täällä
muissakin ryhmäpuheenvuoroissa. Kysymys on äärimmäisen akuutti ja tärkeä. Nythän viime viikkoina ja muutamana kuukautena energian hinta on aivan hurjasti noussut, ja käsittääkseni seuraavat 6-9 kuukautta varsinkin tulee olemaan vielä todella raskasta aikaa ja hinnat korkealla, muutokset suuria. Vastaus on kyllä. Kaupunki on ryhtynyt selvittämään, missä voidaan energiansäästöä tehdä. On käyty läpi, me ollaan iso energian kuluttaja, iso toimija ylipäätänsä, mutta samalla pitää löytää semmoinen tasapainoinen ratkaisu, että lapset päiväkodin lattialla, niin lämpötila ei voi laskea ihan kohtuuttomasti, tai sitten vaikka LED-valot, jotka kuluttaa älyttömän vähän sähköä, niin jos niitä aletaan sammuttelemaan, niin tuleeko sitten turvallisuudesta sitten enemmän haittaa kuin sitten hyötyä tässä. Mutta toki kaupunki kartoittaa keinot, tullaan piakkoin ulos tarkemmin asioiden kanssa, ja sen lisäksi, että tietysti kaupunki itse siinä jonkun summan voi säästää, mutta tietysti, että jos voidaan vaikuttaa energian kulutukseen, niin vaikuttaa myöskin markkinahintaan ja sitä kautta meihin kaikki. Mutta en lupaa vielä ajankohtaa, että tullaanko ennen syksyä, kun syksy taitaa alkaa huomenna, mutta lähiviikkoina. Kiitos. Kiitos, tack. Ja sitten sivistysjohtaja Bildningsdirektören varsågod, ole hyvä. No niin, eli jäsen Lankialle, ja vaikka nyt liittyykin ehkä osa tästä tähän kouluverkkoon, niin totean, että raportti on tehty kesäkuun loppuun mennessä tilanteeseen, jolloin valmistelussa vasta oli tämä EPO-asia, jota nyt sitten tämän seuraavan kauden puolella on viety eteenpäin. Ja 14 osavuosiraportin raportointia erilaisista hankkeista oli valtuuston itse meidän omiemme lisäksi pyytämiä selvityksiä, ja niistä on siis jokaisesta 14 annettu pieni raportti tuolla. EPO varmaan ihan totta olisi voinut olla tuossa raportissa mukana, mutta koska se oli alustavassa valmisteluvaiheessa, niin siellä kohti sitä ei tässä nyt ole mainittu. Niin kuin sanoin, niin ehkä olisi voinut ollakin. Tietenkin näistä toiminnallisista syistä, johon erikseen esimerkiksi jaosto on kiinnittänyt huomiota, ei niinkään pelkästään taloudellisiin syihin. Eli emmehän me palveluverkkoja pelkästään taloudellisilla syillä perustele, vaan tässä kohti ainakin jaoston keskusteluissa erityisesti toiminnalliset syyt ovat olleet niitä pääperusteluja. Ja kuitenkin me tiedetään, että esimerkiksi keskuskouluun mahtuu reilusti 80 lasta, jolloin vaikka 3 tilaa pitäisikin ehkä rakentaa johonkin, niin olisiko se järkevää, kun tyhjänä on tilaa myös ihan kohtuullisen matkan päässä. Enempää en ota kantaa, ja tämän sivistyslautakunnan päätökseen sitten ne seuraavat vaiheet. Joka tapauksessa Mikko tuossa antoi minulle, toimitilajohtaja, kuukausikulun, eli jos me verrataan Tolkkisiin, jossa on samankokoinen lisätila just laitettu parakkeina, niin sen kustannus on 5641 euroa kuukaudessa, ja siinä sitten vielä 5 vuoden sopimuksella. Eli kyllä lisätila aina maksaa, ja muistutan, että koulutiloja ei rakenneta muuten samalla lailla kuin normaalitaloja, ja koulujen pihoillakin pitää olla riittävä määrä tilaa, ja sekin on ihan laskennallista ja OKM määrittelemä. Eli asia ei ole ihan niin yksinkertainen kuitenkaan. Kiitän. Kiitos, tack. Ja näin keskustelu päättyy. Diskussionen avslutas, ja asia merkitään tiedoksi. Antecknas för kännedom. Asia numero 7. Vastaukset valtuustoaloitteisiin. Ärende nummer 7. Svar på fullmäktigeledamöternas motioner. Ja tämä on lähetetty meille tiedoksi för kännedom. Keskusteludiskussion. Fullmäktigeledamot Blomqvist Valtonen. Valtuutettu Blomqvist Valtonen. Värderade ordförande, hyvät valtuutetut, bästa fullmäktigeledamöter.
2019 Katariina von Schultz on jättänyt aloitteen maahanmuutto- ja kotouttamisasioiden siirtämisestä keskeisemmälle paikalle organisaatiossa. Aloitteen allekirjoitti 31 valtuutettua Katariina von Schultzin lisäksi, eli reilusti yli puolet valtuustosta. Voi ehkä todeta tässä, että tämä aloite on jätetty viime kaudella ja Katariina von Schultz ei enää ole valtuutettu. Sehän on näin, että vihdoin tämä aloite sitten sai vastauksen ja aloitteen vastaushan on myönteinen ja asiat etenee niin kuin aloitteen tekijä ja allekirjoittaneet toivoivat, eli hyvä niin. Mutta en voi olla kritisoimatta tätä prosessia jälleen kerran. Aloite on jätetty lähes 4 vuotta sitten. Puheenjohtaja, tämä ei ole okei. Me ollaan tehty paljon asioita sen eteen, että aloitteen käsittely sujuvoituisi ja nopeutettaisiin. Ja paljon asioita on myös tapahtunut ja edistynyt. Eli nykyään me käsitellään aloitteet jo hyvin paljon ripeämmin ja nopeammin. Mutta näitä häntiä, niin kuin halutaan niitä kutsua silloin tällöin, niin niitä valitettavasti vielä löytyy. Vuonna 2018 valtuutettu Tuuli Hirvilammi, joka nyt edelleen on valtuutettu myös tällä kaudella, jätti aloitteen, joka ei vieläkään ole saanut vastausta, ja koska aloite ei koskaan saanut vastausta, niin samasta asiasta valtuutettu Siegfrieds ja minä teimme 2021 aloitteen, eli vuosi sitten, ja sekään ei ole vielä saanut vastauksen, koskien sitä, että Porvoon pitäisi allekirjoittaa eurooppalainen asiakirja tasa-arvon edistämiseksi. Mietin vaan, että mistä syystä se on niin, että tietyt aloitteet etenee ripeästi ja hyvin, ja toiset, varsinkin ehkä niitä, jotka koskee ehkä yleisemmin koko hallintoa, niin ne jää sitten pörräämään jonnekin out of space pitkäksikin aikaa. År 2018 lämnade sinne en ett invånarinitiativ, en motion gällande ett jämlikt Borgo för alla. Det har underskrivits av nästan 400 invånare, vilket är betydligt mer än de allra flesta invånarinitiativen. Men det initiativet har ännu heller inte fått något svar. Ordförande, jag vill att vi ska bli bättre på det här. Det här är inte ett bra sätt att förverkliga demokratin. Tack. Kiitos, ja sen takia meillä oli tämä työryhmä, joka pohtii näitä erilaisia vaihtoehtoja, ja teimme liudan näitä parannusehdotuksia, mitä ollaan pantu täytäntöön. Så jag vill bara konstatera att fullmäktigeledamot Blomqvist Valtonen har helt rätt i sin kritik, och därför har vi också skridit i åtgärder för att förbättra och försnabba de här processerna. Näin, keskustelu päättyy, diskussionen avslutas. Ja seuraava asia on asia numero 8, valtuustoaloitteet, fullmäktige motioner. Ja tässä on keskusteludiskussioon, tämä on lähetetty meille tiedoksi. Ja etukäteen on pyydetty puheenvuoroja puheenjohtajalta Karlsson, valtuutettu Karlsson ja valtuutettu Luusua tässä järjestyksessä. På förhand har alltså fullmäktigeledamot Karlsson och fullmäktigeledamot Luusua i den här ordningsföljden bett om ordet. Så första fullmäktigeledamot Karlsson, valtuutettu Karlsson. Tack, värderade ordförande, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat kokousta verkosta seuraavat. Olen jättänyt siis 2 aloitetta, mutta ajattelin puhua tässä vaiheessa vain siitä toisesta. Se toinen oli periaatteessa semmoinen, että ajattelisi, että valaistuksen edistäminen tietyllä jalkakäytäväosuudella etenisi keskustelemalla ja sähköposteilla ja e-porvoon kautta, mutta valitettavasti tässä on nyt reilun vuoden ajan hahmotettu, että näin ei ole, joten siksi siitä on siellä aloite. Näin kuitenkin, että valaistuskin on tärkeä asia kuntalaisille. Mutta tulin tähän puhumaan tästä eettisestä ilmoituskanavasta. Olen graduavaille valmis sosiaalityöntekijä, ja mun sosiaalityöntekijä opiskeluiden aikana mä oon päässyt tutustumaan aika paljon siihen, miten sosiaalityö toimii, ja myös siihen
yllättävän asian, miten paljon epäkohtia just sosiaalityön alalla aika usein ilmenee ja kuinka paljon sosiaalityöntekijöiden keskuudessa puhutaan erilaisista epäeettisistä toimintatavoista tai muuten semmoisesta toiminnasta, joka ei vastaa sitä arvomaailmaa, mitä ehkä sosiaalityöllä ja sosiaalityöntekijöillä on. Ja tämän myötä on herännyt paljon ajatuksia myös itselläni siitä, että mitä me voitaisiin kaupunkina ja mitä minä voisin porvoolaisena päättäjänä ja me yhdessä porvoolaisena päättäjänä tehdä, jotta Porvoo aina toimisi kaikissa tilanteissa eettisemmin. Toki tämä sosiaali- ja terveyspuoli siirtyy tuonne hyvinvointialueen puolelle, mutta se ei tarkoita sitä, että kaupungissa ei olisi enää toimintoja, jossa mahdollisesti esimerkiksi epäeettistä toimintaa voisi ilmetä. EU-direktiivin mukaan kaikkiin julkisyhteisöihin ja yrityksiin, jotka ovat yli 50-henkisiä, niin niihin tulee luoda tämmöinen eettinen ilmoituskanava vuoden 2023 loppuun mennessä. Joten siinä mielessä tämä on asia, joka pitää toteuttaa, halusimme sitä tai emme. Mutta mä näkisin, että Porvoolla olisi hyvä mahdollisuus olla tässä melkein etunenässä. Imatralla on jo eettinen ilmoituskanava, mutta me voitaisiin hyvin tulla siitä seuraavana suomalaisena kuntana, joka saa tämän järjestykseen. Ja näkisin, että se olisi tosi tärkeää. Ja se toinen keskeinen huomio tämän eettisen ilmoituskanavan ympärillä oli se, että mä tajusin, että olen toiminut tässä kaupungissa nyt toista kautta päättäjänä, ja mä en tiedä, onko meillä jotain eettisiä periaatteita. Ja se oli jotenkin tämmöinen niin kuin nolohavainto. Voi olla, että tässä salissa joku muu tietää, onko meillä eettiset periaatteet ja mitä niissä lukee ja missä ne löytyvät. Mutta mä näkisin, että Porvon kaltaisella kaupungilla olisi hirveän tärkeää, jos on eettiset periaatteet, saada ne julki niin, että me tässä salissa tiedetään, että mitkä on ne eettiset periaatteet, joiden mukaan me halutaan toimia, joiden mukaan me halutaan, että meidän työntekijät tässä kaupungissa toimii. Ja jos meillä ei niitä ole, että me ne yhdessä luodaan ja sitä kautta luodaan ne raamit sille toiminnalle, mitä me tulevaisuudessa tehdään. Ja tämän takia olen siis tehnyt aloitteen eettisestä ilmoituskanavasta ja myös siitä, että mikäli eettiset periaatteet on olemassa, ne julkaistaan, ja jos niitä ei ole, niin ne luodaan mahdollisimman pian. Ja olisi ihan kiva, jos joku viranhaltija pystyy vastaamaan, jos meillä on eettiset periaatteet. Minua ainakin kiinnostaa ja toivottavasti teitä muita myös. Kiitos. Kiitos. Tack, valtuutettu Luusua. Fullmäktigeledamot Luusua. Kiitos puheenjohtaja, arvoisa valtuusto. Pidän puheen omasta valtuutetunaloitteesta, josta pyydetään selvitystä maakuntakaavan sallimasta päivittäistavarakaupan tilan määrästä liittyen Kuninkaanporttiin. 2020 maakuntavaltuuston demokraattisesti hyväksymä maakuntakaava olisi mahdollistunut rakentaa Prisman tai Citymarketin Kuninkaanporttiin. Tästä päätöksestä kuitenkin Uudenmaan elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskus, joka on lyhennettynä ELY-keskus, sen viranhaltijat päättivät valittaa. Koska tämä uusi mitoitus olisi vaikuttanut muuallekin kauppa-alueelle, käytettiin valituksen perusteena eri alueiden ostovoiman riittävyyttä. Pienenä alueena ostovoimaltaan pidettiin Mäntsälää ja sitä pienempää ostoalueita. Samalla Porvoo asetettiin samalle viivalle Mäntsälän kanssa, vaikka Porvoon kaupunki on Mäntsälän asukasluvultaan suurempi. ELY-keskuksen valitus meni läpi Helsingin hallinto-oikeudessa 2021. Ja maakuntakaavassa vähittäistavarakaupan mitoitus 14 kerrosneliömetriä jäi voimaan Kuninkaanportissa. Tämän jälkeen Uudenmaan liitto valitti tästä päätöksestä korkeimpaan hallinto-oikeuteen eli KHH:n. Ja siellä ratkaisi se, että saako Kuninkaanportissa olla päivittäistavarakauppaa kerros 4 metriä 4000 tai 10 000. Onko nyt tosiaan totta, että Porvossa ei saa enää päättää edes demokraattisesti ruokakauppojen koosta ja missä ne sijaitsevat? Nythän päätökset tekevät virkamiehet ja oikeushenkilöt porvolaisten edestä.
jotka eivät todennäköisesti edes asu Porvossa. Eikö olisi parempi antaa kaupungin kauppapalvelusta päättää tämän valtuuston, koska sen jäsenet on valittu täällä Porvosta demokraattisesti? Mielestäni valtuuttojen tehtävä ei olisi kuitenkaan määritellä, että mihin kauppoihin porvolaiset saa mennä, vaan luodaan niitä mahdollisuuksia päästä kivijalkakauppoihin, marketteihin, citymarkettiin tai jopa kauan odotettu Prismaa. Tätähän kovasti on myös moni kaupunkilainen toivonut. Kyllä tänne Poroseen tarvitaan lisää hintakilpailua ruokakauppoihin ja tämä olisi kaikki eduksi. Eikä tämä toimus ole enää mikään vitsi, koska ruoan hinta on tänä päivänä korkea kaupoissa. On myös puhuttu, että jos Kuninkaanportista olisikin Prisma tai City Market, että se näivettäisi keskustan. Tämähän ei ole totta, koska keskustassa on jo liiketilaa paljon vapaana ilman näitä hypermarkettejakin. Ja ihmiset hakeutuvat keskustaan vain, jos sinne on vain jotain tarvetta mennä sekä sinne pääsee vaivattomasti. Olen myös monesti kuullut, että meillä on jo olemassa hyvin toimivat ja menestyvät ruokakaupat. Eihän sitten Kuninkaanporttiin tarvita enää hypermarkettia. Kenen puolella tässä asiassa pitäisi sitten olla? Kauppiaiden vai kuluttajien puolella? Mielestäni tässä asiassa ei tulisi valita puolta, vaan ajatellaan kaikkien porvolaisten etuja. Hypermarketti Kuninkaanportissa toisi työpaikkoja lisää Porvooseen, parannusta ruokakauppojen hintakilpailuun. Lisäksi tarvisi varmimmin ajaa sinne pääkaupunkiseudulle ostoksia tekemään tai ostaa netistä. Silloinhan tämäkin raha jäisi Porvooseen. Kyllä yrittäjänkin puolta voidaan ajatella tässä, että heillä luotaisiin mahdollisuuksia, mutta ei sillä lailla, että kielletään kilpailu kokonaan alalla. Haluan vielä myös mainita sivuten Uusimaan julkaisua 28.8., jossa kaupungin viranhaltija kommentoi hypermarketin mahdollista sijoittamista Kuninkaanporttiin ja Tarmolaan. Viranhaltija sanoi lehtijutussa, että tämä asia on edelleen epäselvää monelle kaupunkilaiselle ja päättäjälle. Mielestäni tässä tiedottamisessa kaupunki on epäonnistunut, kun ei vieläkään tiedä oikeita syitä, miksi Kuninkaanportti ja Tarmola ei voi rakentaa hypermarkettia. Nythän meillä on uudet kaupungin viestinnästä vastaavat viranhaltijat, joiden pitäisi ottaa tämä kaupungin viestittäminen haltuun selkeästi. Mitä tällä aloitella pitäisi sitten tehdä? Mielestäni kaupungin tulisi selvittää, että voisiko kaupunki välittää omat näkemyksensä Kuninkaanportin suhteen KHO:lle. Ja kaupungin lakimies olisi tässä prosessissa myös mukana, että asiat tehdään sääntöjen mukaisesti. Silloin Kuninkaanportin ratkaisussa olisi myös mukana paikallista näkemystä asiasta ja porvolaisten etuja ajatellen. Lisäksi kaupunki voisi tehdä yksinkertaisen kyselyn porvolaisille, että minkälaisia kokoisia ja mihin kaupat pitäisi sijoittaa. Näin sitten se demokratia toteutuisi. Välitän vielä viesti, jonka oli usean kaupunkilaisten sanova. Ketä varten tätä kaupunkia rakennetaan? Kiitos. Kiitos, Tak. Nyt muistutan teitä näistä säännöistä, että jos haluatte puhua aloitteista, niin ilmoittakaa etukäteen minulle. Niin me olemme sopineet yhteisesti ja kaikki valtuustoryhmät ovat näin niin kuin ilmoittaneet, että tämä sopii. Niin jos mä toivon, että pidetään kiinni siitä niin, että mä sitten täällä joudun punnitsemaan, että saako vai saako ei, niin mä pyydän nyt, että kunnioitetaan yhteisesti sovittuja menettelytapoja. Ja Berat sa att vi ska i framtiden komma ihåg att be om man vill tala, man får gärna tala om sin motion. Men vi har kommit överens om spelregler mellan fullmäktigegruppen och det är att man anmäler på förhand. Så jag ber er i framtiden att respektera det här. Valtuutettu Varpio, fullmäktigeledamot Varpio. Okei. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuustokollegat. Lyhyesti, minulla on pari aloitetta siellä ja puhun vähän molemmista, kun ne limittyy teemallisesti toisiinsa. Olette varmaan huomannut, että Porvossakin aina välillä ongelmia hulevesien hallinnan kanssa.
olisiko se ollut viime vuonna, kun Aleksanterin kaari tulvi ja aina välillä vesi nousee myöskin tuohon Jokikadun rakennusten kivijalkaan. Luonnonympäristöissä luonnon omat mekanismit pitää aika pitkälti huolen vesien tasaisesta virtaamisesta, imeytymisestä ja haihduttamisesta. Mutta rakennetussa kaupunkiympäristössä kuitenkin nämä luonnonympäristössä korvataan yhä enenevässä määrin kovilla pinnoitteilla, mikä sitten lisää hulevesihallintaan liittyviä ongelmia. Sen takia olisi tosi tärkeää, että kaupungin tiivistyessä jätetään riittävä määrä viherympäristöä vastaamaan luonnollisesta vedenkäsittelystä. Näin viheralueilla on tietysti paljon muitakin hyötynäkökulmia. Hulevesien hallinnan lisäksi kaupunkikorttelien ja pihojen viherrakenteella on keskeinen merkitys kaupunkien viihtyisyydelle, ilmastokestävyydelle ja luonnon monimuotoisuudelle. Jotta kaupunkirakenteet saataisiin säilyyn riittävä määrä viheralueita, on kehitetty niin sanottu viherkerroin työkalu, minkä avulla voi laskea tontin tai korttelin vihertehokkuuden, eli kussakin rakennuskohtaisesti tarvittava ja riittävä viheralueiden määrä. Se on käytännössä semmoinen eräänlainen Excel-taulukko, mihin kirjataan erilaiset pintamateriaalit ja viherrakenteet, ja lopputuloksena saadaan tietty viherkerroin. Ainakin Helsingissä, Vantaalla, Turussa, Tampereella on tämmöinen viherkerroin käytössä, ja useissa muissa kaupungeissa on pilotoitavana. Ja tämä viherkerroin voidaan kytkeä asemakaavamääräyksiin. Kun viherkertoimen laskemista ja tiettyjä tavoitearvoja vaaditaan jokaiselta uudelta rakennushankkeelta, pidetään samalla huolta siitä, että viherympäristö säilyy riittävästi. Mä luulen, että jos tämmöinen viherkerromenetelmä olisi ollut Porvossa käytössä jo aikaisemmin, niin jokunen viime aikojen rakennushanke olisi ehkä päädytty suunnittelemaan vähän toisin. Viherkerron on nyt ilmeisesti ensimmäistä kertaa huomioitu Näsin puistokadun kulmatontin tarjouskilpailussa, missä edellytetään myös viherkertoimen laskemista. Tämä on hyvä suuntaus, ja kyseinen malli olisi jatkossa syytä lisätä osaksi kaikkea kaavoitusta ja rakennushankkeita. Tämä toinen aloite koskee kaupungin biodiversiteetin vaalimista, mikä limittyy myös vahvasti tähän viheralueiden arvottamiseen. Porvon kaupunkistrategiassa luonnon monimuotoisuuden ylläpitäminen on nostettu tärkeäksi tavoitteeksi, mutta meiltä puuttuu kuitenkin tämän tavoitteen konkreettinen jalkauttaminen käytännön tasolle. Aloitteessa edellytetään toimintasuunnitelmaa, millä voitaisiin varmistaa, ettei uudistukset jää vain yksittäisiksi toimenpiteiksi ilman sen laajempaa vaikuttavuutta. Kaupunkiluontohan on huomattava laaja käsite, mihin voidaan periaatteessa sisällyttää kaikki kaupungin viherympäristöt, alkaen metsistä ja puistoista aina pihoihin ja liikunta- leikkipaikoihin asti. Joten mahdollisuuksia viherympäristöjen rikastamiselle kyllä riittää. Me ei kuitenkaan tarvita korulauseita, vaan konkreettisia askelmerkkejä, joiden avulla kaupungin luonnon monimuotoisuutta kyetään oikeasti vaalimaan. Toivon, että nämä aloitteet saa kannatusta ja viherympäristöjen riittävyyteen ja hyvinvointiin kiinnitetään jatkossa entistä suurempaa huomiota. Kiitos. Kiitos, tack. Ja näin ollen keskustelu päättyy. Diskussionen avslutas. Ja tämä asia merkitään tiedoksi, antecknas för kännedom. Ja myös kokous on päättynyt. Ja seuraava kokous on keskiviikkona 28. päivä syyskuuta kello 18. Valitusosoitus liitetään pöytäkirjaan. Möte avslutat och följande möte onsdagen den 28 september klockan 18.00. Besvärsanvisning bifogas protokolle. Näin, kiitos.